Hyvä Jarkko, hyvä Tommi, hyvä. Hyvä näköistä. Hyvä Apo. Hyvä Jani, hyvä näköistä on. Rentona vaan. Hyvä. Hyvä. Vartsi! Hyvä kukkuu! Hyvä! Elä, elä! Ryhmä kiinni! Hyvä Pasari! Pakari! Hyvä! Hyvä Jani! Hyvä Paula! Hyvä! Hyvä Henni! Kati! Hymyä! Petebor! Hyvä! No niin! Selkiä riittää! Se oli syytyy, mitä saa.
se. Aika kova. Joo varmaan ja se on nopeeta toi alku ja vähän vatsi. Se tarkkaan. Joo. Tuo hitto. Tuo hitto. Mitä ne marraa? Mitä ne marraa? Täällä. Yleensä tulee tuossa alamäessä. Siitä on taas vuoden vanhin. Hyvä marraa! Hyvä! Hyvä! Kohta pellit auki. Hyvä Jarkko, hyvä näköistä! Nyt on hyvä näköistä! Hyvä Appu! Appo, anna vanna vaan! Se hyytyy! Benson, hyytyy! Nyt ruvetaan tulla ero tähän näihin. Tulee ihan reilu perusteella. Benson! Lähti vetäkkyä nyt koko. Selitti vaan jotain, niin helvetin. Väkiä lähtee. Riittääkö vielä sinne? Hyvä Jani! Riittääkö vielä ihan? Hyvä! Hyvä, niin hyvä näköistä on! Tänä väänä! Loppujaan! Tulee siitä. Kummatakaan.